Se on Suomi, terve pitkästä aikaa. Mulla oli tietenkin kesäkiireitä ja tietenkin ton uuden perheenjäsenen kanssa se yllättävän paljon haukkaa kuitenkin aikaa. Niin ei jotenkin ei ole ehtinyt tehdä näitä videoita. Jotenkin ehkä tää inspiraatikin on pikkusen niin ollut häilyväinen tässä näin. Niin. No, nyt alkaa taas kesä kääntyä loppua kohden ja alkaa nämä syksyn arkihommat, niin niihin kuuluu hyvin olennaisesti tämä perjantai- ja lauantain videointipätkät. No niin, mulla kävi itse kesällä kaveri, joka asuu Ruotsissa. Hän on yksi parhaista kanavan näiden materiaalin sourcaajista, niin toi mulle kassille, mutta se totesi sitten saman tien, että tästä näet löydä niitä pahanmakuisen viinan juttuja ollenkaan. Että on vaan pahanmakuisen viinan juttuja ja sitten erilaisia oluita aika paljon. Niin. No tässä on sitten ensimmäinen, mitä mä maistan. Siitä on jo aikaa, useampi viikko hän kävi, että jotenkin ei saanut ehtinyt näihin hommiin paneutua, mutta nyt. Eli Macmyra Brooks Whisky, käyttöviski. Siis mä luulisin, että tarkoittaa käyttöviski. 41,4%. Macmyra Brusque Whisky on jännittävä ja hyvin tasapainoinen viski, joka on luotu käytettäväksi missä tahansa tilaisuudessa tai tilanteessa. Luonne on hedelmäinen ja vähän jotakin mausteisia vivahteita. Butterscotch. Karamel, lakritsi ja sitrus. Butterscotch, mikähän tuo? Sovitaan, että se on tänään voiviski. Okei. Väri on aika vaalea. Mutta joo. Sitten mä vähän lueskelin muuta juttua tästä, niin tätä on kypsytetty ensimmäisen täytön bourbon tynnyreissä ja sitten vielä tässä on semmosiakin, yks tähän ei ole single maltti, vaan tää on tämmönen niinku sekoitus blendi, niin tässä on myöskin semmosia viskejä, mitkä on kypsytetty ruotsalaisissa tammitynnyreissä ja Ruotsin tammassa tehdyssä. Semmostakin, mielenkiintoista. No niin, laitapa tonne. Mulla on oikein nyt tämä aromilasi käytössä pitkästä aikaa, tämä ihan oikea. Sinne pikkuhajut laitettiin ja laitapa niinku nuuskimaan. Täytyy sanoa, että mulle hoksutti, että nyt on ihan täysteräsi, koska noin. Saisin toisen, tiedätte kyllä minkä tonne noin. Mä oon ollut pari päivää se kuumessa sen jälkeen. Nyt alkaa kyllä helpottaa, mutta kuitenkin näin on käynyt. Että se jyllää tuolla elimistössä, mutta eikö mä maista silti. Maku on aika mieto. Siis semmonen. Kyllä nyt viisiksi tunnistaa milloin vaan. Erittäin helposti juotava. Ei polttele. Erittäin kevyt. Savusuitta. Ei ole kyllä nimeksikään. Joo, niin kuin luvataankin, niin hyvin kevyt käyttöviski. Suhteellisen pehmeä, mutta ihan pientä semmoista luonteenomaista terävyyttä.
Mutta ihan niinku mitään linnunmaitoa kuitenkaan. Vähän kyllä sitä jotakin hedelmäisyyttä ja siinä voi aistia. Eli Magmyyrän tislaamus tehty Gävlessä, Ruotsissa. Gävlehän on sinne Skin rannikolla. Mä muistan, joskus penskänä on Gävlessä tullut tuota laivalla ylitte. Saattaa olla joku vanha Estonia suunnilleen se. Semmoisellakaan ne... Tuota silloin... Perkana tässä puhelissa. No niin, mutta... Hyvää. Hyvä juoma. Hyvyyspisteitä 2/5. Ei saakeli se elpoja. 2/5. Kiitti, Jukka. Moro.